täällä virallinen Anon reaktiokanava. Olen ottanut nyt asiakseni vähän seurata, miten toi Anon urakaari tuolla itärajan tuolla puolella etenee, minkälaisia steppejä siinä näkyy. Ja joo, myönnetään, mä olin ensi alkuun vähän niin kuin ehkä jopa huolissaan. En nyt mitenkään ihan hirvittävillä kierroksella, mutta kuitenkin. Mutta sanotaanko, että en mä oikein enää kai nyt oo. Mutta otetaan sellainen pikainen Ano-päivitys. Missä Ano tällä hetkellä menee? Minkälaisin miettein? Minkälaisin kantavin ajatuksiin? Ne on aika nopeasti todettu. Alla voi olla toki taas näistäkin hyvin eri mieltä. Tossa mitä nyt viimeisimpiä Anon edesottamuksia on nähnyt tapahtuvan, niin tuntuvat keskittyvä maisemien katseluun ja veneen risteilyihin. Ja sitten se, mikä jotenkin kaikkein eniten ottaa noissa se kahtena asiana silmään, niin toinen on se, että toki mä harrastan itsekin hyvin loivassa määrin toki niin tällaista niin videoiden sisäistä vuorovaikutteisuutta. Eli niin otan sieltä niitä joitain kommentteja ja sitten kommentoin niitä. No se on ihan hyvä. Siinä saa semmoisen lämpimän tunteen, että ne kommentit, jotka on myötämielisiä sulle, niin niiden kanssa on mukava käydä keskustelua noin niin kuin videolla. No, se on ihan jees. Pitää yllä semmoista positiivista fiilistä. Mitäs jos vietäisiin tämä vuorovaikutteisuus silleen pykälän verran pidemmälle ja käytäisiin sellainen niin kuin kuvitteellinen keskustelu Anon videolla esittämien, nyt tämä viimeisimmä pimpittäin, kanssa semmoinen vuorokeskustelu. Eihän tämä nyt ihan aitoa ole, mutta tavallaan noihin nostoihin, mitä Ano tuossa tekee, niin kyllä niihin vastaamaan pystyy. Miksi suotta ottaa noita tekstikappaleita, kun sitä voi käydä keskustelua suoraan ikään kuin näinkin. Eli otetaan tohon, mitä Ano sanoo lainkuuliaisuudesta. Sitten mä vastaan siihen ja otan Anon seuraava argumentti ja koitan vastata siihenkin. Katsotaan, kuin hullun käy. Tuli mieleen tuossa, kun Suomessa on paljon lainkuuliaisia ihmisiä. En tiedä, onko mun videon katsojissa paljon lainkuuliaisia, mutta Suomessa on paljon lainkuuliaisia ihmisiä. Siitä se tulee varmaan se, että pystytään retostelemaan sillä, että on onnellinen kansa vielä. No siis, näin niin kuin kovinkin lainkuuliaisena ihmisenä ihan on 2 ylinopeussakkoa saatu. Moottoripyörällä tosin. Se käy kovin helposti, mutta ei mitään sen ihmeempää. Joo, ehkä toi lainkuuliaisuus on meille aika ominaista täällä. Kaikesta huolimatta onhan meillä rikollisuutemme tän hetken jonkinlainen outo tendenssi tuntuu olevan, mitä just tuossa uusia uutisia kattelin, että naisvankeja on enemmän kuin meillä on vankilapaikkoja. Kyllä meillä varmaan tietynlaisia tämmöisiä tavallaan nousukohtia joissain rikollisuuden lajeissa tapahtuu ja aina välillä me ihmetellään, että millä perusteella joku on lainkuuliaisuutta ja joku ei. Mutta se, että ollaanko me yleisesti ottaen lainkuuliaisia, niin joo, kyllä mä ihan ton voin Ano allekirjoittaa. Tämähän lähti hyvin. Ollaan samaa mieltä. Jos sä oot siellä lainkuuliainen ja kuvittelet olevasi niin kuin hyvä ihminen, niin mitä se tarkoittaa nykyisellä lainsäädännöllä? Jos sä oot lainkuulijainen, niin sille nykyiselle Suomen lainsäädännölle, kun lain mukaan sukupuolta voit vaihtaa. Ilmoitat vaan, niin oot toista sukupuolta. Se on näin pilattu. Älkääkä sitten typerimmät käsittäkö väärin, että pitäisi heti alkaa joksikin rikolliseksi, jos et ole lainkuulijainen. Ei nyt tehdä tästä hirvittävää filosofista ongelmaa, mutta onnellisuuden määrittely on aika vaikeeta. Sähän voit olla vaikka piru onnellinen sarjamurhaaja. Ihan niin kuin kuulostaa typerältä, mutta näin on. Sä oot saavuttanut ne sun tavoitteet, mitä sä oot itsellesi asettanut niin kuin tehdessä sen 10. murhaa. Ja sit sä oot hyvin onnellinen.
Se on niin kuin jotain äärettömän subjektiivista, kun taas sitten lainkuuliaisuus on jotakin sellaista, mitä katsotaan ikään kuin yhteiskunnallisin normein. Eikö niin? Miten nuo kaksi siis niin kuin liittyy toisiinsa? Onko tämä niin, että kun me ollaan onnellisia, näin ainakin taas kerran tosiaan tutkimus väittää, mitä mä kyllä jaksan hämmästellä. Ehkä me siinäkin ollaan Anon kanssa vähän samoilla laduilla, mutta hyvin eri syistä. Mä en nimittäin näe, että niin kuin lainkuuliaisuudella ja onnellisuudella olisi sen kummemmin tekemistä toistensa kanssa. Hyvin useinhan ei nyt mennä siihen sarjamurhaajan enää, mutta esimerkiksi se, että sä oot niin kuin vähän tavallista enemmän päissäs kuin mitä ne tavat ja hyvä käytös jotenkin edellyttäisi ja sut poistetaan ravintolasta, niin onhan se nyt vähän silleen, että sä oot siinä rajoilla. Mutta silti sä voit onnellinen olla kuin onnellinen käki. No, se on kovin vaikeasti mitattavissa. En saa siis Ano hyvä kiinni siitä, miten noin millään tavalla liittyy toisiinsa. Mutta jatketaan ihmeessä. Totta kai jokaisella on se oma tunto siellä ja minkä pitäisi kolkuttaa ja pitäisi toisia ihmisiä kohdella hyvin ja olla oikeudenmukainen. Se on niin se tärkein asia. Mutta virallisen Suomen lainsäädäntö on totaalisen pilattu. Jos sä oot lainkuulijainen, niin sä syyllistyt aikamoiseen asiaan, jos sä puolustat sitä Suomen lainsäädäntöä, joka on noin pilattu, että sä voit siellä vaihtaa sukupuolta lain mukaan. Ja älkää hyvät ihmiset, olko lainkuuliaisia siellä enää. Mä olen vähän luonteeltani sellainen ihminen, että mä tykkään hakea aina niin kuin jotakin yhtymäkohtaa kuitenkin se toisen ihmisen kanssa. Ja joo hei, mäkin oon Anon kanssa samaa mieltä, että sukupuolia on 2. Jos kuule mulle niitä on enemmän, niin olkoon. Mutta tää Anon, kutsutaan sitä nyt taas argumentiksi. Ensin hän sanoo, että pitää olla lainkuuliainen. Joo, sisältää toiveen, että kuulijakuntakin on niin kuin lainkuuliaista. Sitten tullaan niin kuin onnellisuuteen, ja ilmeisesti Ano ei ole onnellinen siitä, että meillä lainsäädäntöä ollaan muokattu tohon suuntaan, mihin ollaan. No en mäkään nyt voi sanoa, että se nimenomaisesti musta erityistä onnellisuutta herättäisi. Mutta toisaalta mun ei tarvi olla kaikkien kanssa samaa mieltä pystyäkseni elämään täällä. Itse asiassa, kun Ano nostaa tuossa esille, niin kuin ne kaikki EU:n mukanaan tuomat lainmuutokset, niin mä löydän siellä aikamoisen läjän sellaisia kohtia, jotka tekee mut jotenkin herkästi epäonnellisemmaksi kuin tämä nimenomainen. Tuo nimenomainen ehkä välillä niin kuin silleen, että no joo, reaktioita. Mutta että just ton nimenomaisen asian kohdalla pitäisi sitten ryhtyä epälainkuuliaiseksi. Siis että sun omatunto ikään kuin sanoo, että kun niitä sukupuolia on vain ne 2, niin sit sun pitää heittäytyä niin kuin lainkuuliaisuuden ulkopuolelle. Siinä vaiheessa. Ihan tarkalleen ottaen tekemään mitä asialle. Rikkomaan lakia miten? Mä en ole ihan varma, haluanko mä tietää. Joskus, tässä ehkä näkyy tää meikäläisen suvakkitausta kuitenkin, ei voi mitään. Joskus ajatellut nimittäin niin, että jos 2 aikuista ihmistä vapaasta tahdostaan ovat makuuhuoneessa, tekevät keskenään ihan mitä lystää, kumpaakaan ei pakoteta mihinkään, kumpikaan osapuoli ei ole lapsi eikä eläin tai mitään muuta semmoista, mikä meidän lainsäädännössä, siinä mainitussa lainsäädännössä tuomitaan, niin okei, se voi aiheuttaa musta semmoisen tunteen, että vaihdan TV:stä kanavaa tai ei kiinnosta. Ehkä toi jälkimmäinen on ikään kuin se, että tapahtuukoon siellä sellaista, mitä se meidän lainsäädäntö nyt sitten sallii, mutta ei mun tarvi mennä siihen puuttumaan millään tavalla. Mä en halua mennä puuttumaan siihen millään tavalla. Mutta olkoon. On täällä pirun moni muukin asia semmoinen, mikä musta aiheuttaa tuntemuksia, että ei ole mun asia. Mutta tässä se ehkä onkin, että Anolla ikään kuin nämä asiat isolla alalla on niin kuin järjestään sellaisia, että meillä ei ole niin kuin tarttumapintaa siinä, mitkä meillä Suomessa oikeasti on isoja asioita. Mä jotenkin koittanut saada kiinni siitä, että mikä Anon ajoi pois. Niin ne voi olla itse asiassa hyvinkin paljon tämän tyyppisiä. Hän yksinkertaisesti niin kuin kokee jonkinlaista reaktioa, siis jonkinlaista niin kuin
pahoinvointi-iljetysreaktio tai jotain muuta vastaavaa. En mä tiedä. Mutta se voisi olla niin kuin edes jollain tavalla järkeenkäypä syy sille, minkä takia sä otat tommoisen roolin suhteessa omaa entiseen isänmaahan. Koska sä kuitenkin oot tunnetusti aika isänmaallinen ihminen ollut. Ja fiilis, niin tavallaan siinä toisessa kokonaisuudessa, mitä noi Anon video jotenkin nyt on mieleen parhaiten jättänyt, niin ne on tätä tämmöstä, ne on niinku nauruvideoita. Nauruvideoita ilman niinku sellaista syytä, mille nauretaan, mikä sen naurun aiheuttaa, että onko se niinku ivallista naurua vai onko se niinku hyvän tuulista naurua. Mutta jotenkin mulla tulee nämä suomalaiset sanalaskut mieleen itku pitkästä ilosta ja niin poispäin. Ai kun toi näyttää niin jotenkin pahaenteisesti toteuttavan itteensä. Kaikki se, mitä varmaan aika moni on ajatellut. Tuosta itärajan tuolle puolen siirtymisestä vaikuttavan poliitikon polusta, jota epäilemättä Ano itselleen ja niin lähiympäristönsä toimesta, josta toki suuri osa on venäläisiä, niin mielessään jotenkin Anolle rakenteli. Ehkäpä se nauru on naurua sille. Mä en voi sille mitään, mutta mun tulee niinku joistain ihmisestä sellainen sana vaan mieleen kuin, että piru parka. Mitä sitä muutakaan oikeastaan osaisi sanoa. No hitto. Tän se kevät tekee. Tärkein meidän unohtuu. Kaikkea hyvää kaikille, missä oottekin, mitä teettekin. Hyvää orastavaa kevättä. Eikä niin orastavaakaan enää. Tässähän tämä tulee sen kun ehtii. Palataan.